Moikka moi, Vevoi tässä. Haluan näyttää jotain aika siistiä Teamsista, nimittäin live-komponentit. Live-komponentti on chatissa käytettävä elementti, mitä voit käyttää tietysti myös kokouksen chatissa, jonka avulla pystyt helposti laittamaan sisältöä chattiin, jota kaikki voivat muokata. Live-komponentin pointti ei ole tarjota mitään uutta ja ennennäkemätöntä sillä tavalla, miltä se näyttää. Sen pointti on nimenomaan luoda asioita, missä ihmiset voivat yhteismuokata sitä, minkä olet jakanut. Seuraavassa esimerkissä näytän tätä live-komponenttien käyttöä ja normaalin Teamsin chatin kautta, mutta se toimii identtisesti kokouksen kanssa myöskin. Katsotaanpas. Tässä olen chattailemässä ja olen tänne jo lisännyt yhden live-komponentin. Live-komponentteja lisätään painamalla täältä chattipainikkeen alta tätä Live Component-painiketta. Voit täältä poimia sitten live-komponentin. Voit luoda luetteloita, checklisteja, eli luetteloita, mistä voit ruksata asioita tehdyksi, numeroituja listoja, yleistä tekstiä, taulukoita tai tehtävälistauksia. Kaikkien näiden pointti on se, että kuka tahansa, joka osallistuu keskusteluun, voi sitten muokata tätä. Esimerkiksi päätän lisätä tähän vaikkapa checklistin. Syötän tänne tehtävät. Laitan ensin nimen ja kirjoitan sitten vielä tehtävät. Lisää tehtäviä saa tässä tapauksessa lisättyä helposti painamalla Enteriä. Huomaan, että yläpuolelta voin määrittää myös käyttöoikeudet tänne. Voin sitten määrittää, kuka pystyy käyttämään tätä listaa. Valitsen esimerkiksi ihmiset, jotka ovat tällä hetkellä tässä chatissa, päästäkseni kaikki tämän chatin käyttäjät siihen kiinni. Lähetän viestin sitten. Tämän jälkeen minä tai kuka tahansa muu chatissa olija pystyy muokata näitä, esimerkiksi merkitä täältä näitä tehtäviä tehdyiksi, mutta myös napsauttaa mitä tahansa kohtaa täältä ja lisätä uutta sisältöä tähän, esimerkiksi tehtävä nelosen. Live-komponenttien pointti on nimenomaan se, että niitä voidaan muokata ja niitä voidaan reaaliaikaisesti muokata. Mitä tahansa live-komponenttia napsautatkaan, pääset heti muokkaamaan sitä. Tämä on yksinkertaisuudessaan live-komponenttien pointti. Minkä tahansa näistä lisätkään, saat yhteismuokattavan live-komponentin, jota kaikki keskusteluun osallistuvat voivat muokata ja voivat lisätä siihen sisältöä. Kokouksen sisällä nämä toimivat seuraavasti. Paina se kokouksessa chatti auki, niin kuin olen tähän jo tehnyt. Zoomaamme sitten hieman isommaksi, että näemme paremmin. Alhaalta napsautan chatista sitten Live Components-painiketta ja poimin täältä, minkä live-komponentin haluan tänne lisätä. Ja sitten lisään sellaisen. Lisään tässä tapauksessa vaikkapa taulukon. Tämän jälkeen voin kirjoittaa alustavan sisällön tähän taulukkoon ja lähettää sen chattiin. Osallistujat pystyvät sitten avaamaan täältä chatista tämän taulukon ja muokkaamaan sitä niin kuin mitä tahansa muutakin taulukkoa voisivat. Teen tässä muokkaukset nyt itse, mutta kuka tahansa muukin pystyisi lähteä sitä muokkaamaan. Live-komponenttien käyttö chatin kautta ei siis eroa ollenkaan siitä, miten live-komponentit toimivat, kun käytät niitä muuta reittiä. Tämän hankalampaa ei ole käyttää live-komponentteja. Ne ovat avautumassa Teamsiin näille näppäimille, jos vielä organisaatiossasi eivät ole avautuneet, niin pitäisi avautua lähiaikoina. Testaa niitä päästäksesi uudenlaisen muokkaamisen makuun. Webove kiittää ja kuittaa.